Horoskooppimerkit rakastuneena, osa 2. Rapu. Ravun rakastuessa hellyyden osoitukset vain lisääntyvät, ja hän huomioi kumppaninsa jatkuvasti sekä sanoin että teoin. Rapu haluaa ympäröidä rakkaansa lempeällä huolenpidolla, saaden kumppaninsa tuntemaan itsensä maailman ainutlaatuisimmaksi ja rakastetuimmaksi. Herkkänä ja syvästi tuntevana merkkinä rapu voi joskus pelästyä omien tunteidensa voimakkuutta. Rakastuessaan hän saattaa vaikuttaa ajoittain huolestuneelta ja kaivata vahvistusta siitä, että kaikki on hyvin. Rapu antaa kumppanilleen sellaista rakkautta, jota hän itsekin kaipaisi, ja hän haluaa suojella rakastaan kaikin tavoin. Ravun kiintymys on pyyteetöntä, aitoa ja ainutlaatuista. Leijona. Kun rakkauden liekki syttyy leijonan sydämessä, hän haluaa julistaa sen koko maailmalle. Leijonat eivät rakastu helposti, sillä he arvostavat itseään niin korkealle, että täydellisen kumppanin löytäminen voi olla haaste. Mutta kun he viimein rakastuvat, he antautuvat sille täysin ja täysillä. Leijona ilmaisee rakkauttaan usein antamalla lahjoja ja tekemällä pieniä rakkauden tekoja. Hänen luonnollinen anteliaisuutensa korostuu erityisesti silloin, kun hän on rakastunut. Rakastuneena leijona hemmottelee kumppaniaan lahjoilla, mikä tekee hänen rakkautensa ilmaisemisesta erityisen merkityksellistä ja henkilökohtaista. Neitsyt. Kun neitsyt rakastuu, hän haluaa tukea kumppaniaan kaikissa arjen pienissä asioissa. Neitsyet tekevät kaikkensa rakastettunsa hyväksi. He auttavat kotitöissä, muistuttavat tärkeistä päivämääristä ja tapaamisista sekä tarjoavat kahvia kiireen keskellä. Analyyttinen ja toisinaan kriittinen neitsyt on mielenkiintoinen kumppani. Hän vaikuttaa aavistavan kumppaninsa tarpeet etukäteen ja täyttää toiveet ennen kuin niitä on edes ilmaistu. Neitsyt on älykäs ja uskollinen kumppani, ja jos hänen ajoittaista kritiikkiään ei ota liian henkilökohtaisesti, elämä hänen kanssaan on syvällistä ja rikasta. Neitsyelle rakkaus näkyy enemmän teoissa kuin sanoissa. Muista tykätä videosta ja laittaa tili seurantaan nähdäksesi seuraavan osan.